vauhtia ja vaarattomia tilanteita. Vauhtia ja vaarattomia tilanteita. Vauhtia. Täällä taas ja nyt se alkaa. Operaatio Volvo. Ja ensimmäisenä operaationa koitetaan poistaa toi vetokoukku. Siitä joutuu yllättävän paljon purkamaan ympäriltä, että se saadaan pois sieltä, mutta katsotaan mitä siihen joskus sen saisi sieltä purettua pois. Niin. Muutenkin aloitetaan varmaan täältä takapäin tämän rakentaminen, niin kuin peukeuttiakin aikanaan. Ja. Ei me nyt peukeuttiakaan unohdeta, että jos me se vilkastaisi, että se olisi siinä kunnossa, että sillä voisi lähteä suoraan johonkin kisaan taas. Kisan jäljiltähän se on aivan suoraan, että ei sille ole mitään tehty sitten SM-rallin, että kaipa se. Eipä siinä pitäisi kyllä mitään olla. Ei siinä. Lähdetään purkamaan. Näytetäänpäs sitten, että kuinka tyhmä se Volvo-insinööri on oikein ollut. Meinaan tää on nimittäin niin käsittämätön rakennelma. Saadaanko me se näkyy? Täällä asti on ensimmäinen pultti. Toinen. Kolmas. Sitten tässä on tämmönen sormenpään verran väliä neljäs. Ja vielä tonne saadaan viides. Ei jumalauta oikeesti. Niinku tää väli on ihan aivan päätön. Ei mitään logiikkaa. Noin nyt muuten vois kolmella tän varmaan menisi ihan hyvin. Mut jostain syystä sinne on löyty viisi. Ja sit kun ei oo minkään valtakunnan suojauksia, että ne on ihan paljana sieltä tuolta toiselta puolelta, niin onko ylläri, että ne on vähän jumiuttunut piukka? Ei ole. No, katsotaan. Selvitäänkö toiselta puolelta ilman porailua, niin se olisi kauhean kiva. Joo. Ei tarvitse kuin yksi porata. Vain yksi, se onkin tosi helppo. No niin. Okei. Okei. Onko nyt irti? Joo. Ei oo. Eiku on. Okei. Se on siinä. Minkä peukeutin katolle nyt toistaiseksi. Siitä voisi päästä jo irrottamaan itse vetokoukkua. Siihen vaan liittyy semmonen jännä juttu, että toi takapönttö. Ne oli äkkisilmäyksellä siinä samoissa raudoissa. Joo. Niin se on. Eli mun tarvis oikeastaan sekin irroittaa. Voi juman kautta, se on monesta kohtaa kiinni. Voi olla kyllä aika urakka tämäkin. Saada joka paikasta se. Joka paikasta se, mutta miten me tämä takapönttö saadaan täältä? Saadaan täältä. Täältä pois. Ei helppi. Missä se liitos on?
Missä helvetissä tämä liitos on? Ei sitä edes saatana näy. Rälläköis tosta poikki. Ei se putkisto sinne kuitenkaan ole jäämässä, niin sinänsä se on varmaan aika sama. Oh, hehehehe. Tää on vittu yhtä puuta tää saatanan putkisto. Joo, kyllä tää on alkuperäinen ratkaisu. Ei jumalauta. Käsketään leikkaamaan puukkosahalla. Ei saa havari. No, ei se. Sitten ei ainakaan tarvi miettiä. Mä en vaan omista puukkosahaa muistaakseni. Se voisi olla jopa itse asiassa, toi on niin saakelin kolho toi mun rälläkkä, että se ei kyllä sinne oikein mahdu. Katsotaan, kun se nyt eka ruosteiselta, niin kai se menee ihan käsisahallakin. Mietitään, että tämä metrin kokoinen pönttö on vain takavaimen, niin paljonkohan tästä lähtee ääntä, kun tässä ei ole yhtäkään vaimenninta. No niin. Sitten, mitenhän mahtaa se itse vetokokon kanssa käydä? Vauhdilla. Täytyy ottaa polvi varmaan alta pois. Koska sehän tuli sieltä alas. Huhhuh. Ei taida tulla tota enää. Ei jaksa. Se on, ne on pyöristynyt ne pultit, mutta saatiinpahan nyt edes tuo vetokoukku siitä irti, niin ei ainakaan törmää siihen. Eikä kyllä tuota kilpuriakaan jaksa ruveta sen enempää katsoa, että seuraavaan kertaan.
Ja vaarattomia tilanteita, vauhtia ja vaarattomia tilanteita pidetään myös kaverissa.